sä oot Jipi oma kasvatti ja sä oot voittanut Jypin paidassa SM-kultaakin. Miten suuri asia sulle on saada pelata juuri Jipin paidassa? No ihan siis lapsuuden haave ja kyllä se oli mulle iso juttu, kun mä ensimmäistä kertaa sain ton liikajoukkueen pajan niin kuin vetää päälle. Ja tota... Kyllähän se mahtavaa sitten. Mä tosiaan syntynyt ja Jyväskylässä sitten kiekko-oppini saanut ja aina on hurrikaani sydämessä taistellut tuolla ja olihan se hieno asia sitten päästä liikajoukkueeseen asti. Viime kaudella tosiaan murtaudut Jupin pelaavaan kokoonpanoon kunnolla ja tällä kaudella ei jo seitsemän maalia. Kuinka tämä kausi on sun omasta mielestä sujunut muutenkin kuin tilastojen valossa? No ihan hyvin. Mä oon aika paljon oppinut, oppinut erilaisia kikkoja taas lisää niin aikuisten pelaamisesta ja ja, ja siitä tyylistä, millä SM Liigassa pitää tehdä päivittäin töitä, että siinä, siinä, on menty eteenpäin. Totta kai meni tilastollisesti maalia ja syötteen valossa hiukan, hiukan, paremmin. Ja nyt on sitten ollut vähän suvantovaihetta, mutta playoff kevättä ajatellen, niin toivottavasti tyyntä myrskyn edellä. Sä oot viime peleissä pelannut neloskentässä Virtasen Jonne ja Thomas Pilmanin kanssa. Miten sä kuvailisit roolia tässä ketjussa? No joo, meillä on siinä Jonnen kanssa on pidempään pelattu jo yhdessä ja sitten siinä on vähän se toinen oikea ja vaihellu. Nyt siinä on ollut pilejä ja välillä siinä on ollut Nessu. Että tota, Hyviä pelimiehiä on molemmat siinä ja aina ollut vierellä ja sitten mun, mun tehtävä ehkä on tuossa semmoista energistä luistelu, luisteluvoimaa ja karvaustyöskentelyä ja muutama taklauksia, jos pystyisi antamaan ja sitten, tota, pikkusen myös varmistella niitä, että ne pystyy sitten, ne ja, sentteri pystyy keskittymään hyökkäyspelaamiseen enemmän, että mä hoidan sitten puolustusyöskentelyä myös tunnollisesti ja varmistan vähän sitä taustalta. se on kyllä toiminut hyvin mun mielestä Jonnen kanssa ja sitten kuka siinä laitahyökkäjä onkaan ollut, niin on kyllä ollut kiva pelata. Ketkä on olleet sun idoleita juniorivuosina? No, jos jypistä pitää joku sanoa, niin, tota, tai kun jypistä saa jonkun sanoa, niin Thomas Jögren oli silloin 90-luvulla mun suuri suosikki, jyp numero 46. Ja sitten tota, kyllä Raimo, Raimo, Helminen on ollut, ollut tota, kans semmoinen suunnannäyttäjä suomalaiselle jääkiekkoilulle kestä. Ja hänen nöyryydestä jokaisen pitäisi ottaa mallia ja sitten tietysti viimeisimpänä upea maajoukkue ura lopettanut Teemu että tuota, Siinä on ehkä kolme semmoista, semmosta pelaajaa, ketä mä on niinku niin varsinkin niiden semmoisia henkisiä ja öö, semmoisia sosiaalisia vahvuuksia ja niiden taitoja, niin ne on kyllä hienoja ollut katsoa. Ura ensimmäinen pudotuspelimaali on vielä tekemättä. Nähdäänkö sellainen jo tällä kaudella? No toivottavasti nähdään, että tota, ei, ei niitä puristamaan kannata lähteä, että paikat tulee oikeille äijille, se mun on hyvä sanonta ja tota, sitten sit jos se, se sauma tulee tehdä, niin totta kai pitää pistää kylväviljesti ranteet lukkoon ja kiekko hyllylle, että tota, saa nähdä, aika näyttää.